morjesta vaan teille ihmisille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa, kuten osus, eikä jopa niin huomattu, niin tässä videossa niin arvostelen tuon Kotlyöko sarjan ja miksi mä pitää niin kuin lainausmerkissä arvostelen, niin sen takia, että mä vaan niin puhua tässä tässä sarjassa enemmänkin, niin kuin, että tää ei oo mikään niin sanotusti sen perinteinen niin kuin arvostelu. Ja sanon vaan alkuun, että jos kuulta tätä huminaa, mä pistin tuon tuotioon päälle, koska teillä on aika lämmin tää mun huoneessa, niin se on pienimmän asetuksen sieltä, että on myös kuuta humina, niin se on mun tuuletin tossa noin vaan. Ja sitten toinen juttu se, että mulla on tässä tilkoneella koulutuleeko toi Wikipedia-sivu auki, jos mä vähän tsekkailen tietoja tästä näin nyt niin. Ja siinä mä tiedän, että minulla on siitä, että mulla siinä on Wikipedia auki. Mutta pitemmittä puheita, käydäänpä vähän perusasioita tähän sarjaan liittyen. Eli siis Kotlyöko on ranskalainen animaatiosarja, jonka luojina on Tania Palumbo ja sitten Thomas Romaini. Ja tätä esitettiin Ranskassa TV:ssä esitettiin kolmas syyskuuta 2003 sitten niin 10. marraskuuta 2007 niin välisenä aikana esitettiin TV:ssä ainakin niin Ranskassa. Ja sitten Suomessa tätä sarjaa esitetty Siimorella. Siimorella Siimorella niinku tämän tiedän, Subilla ja MTV3-kanavalla ollaan sitten tätä sarjaa nykyään Siimor Juniorilla, eikä nyt se MTV Juniorilla enää. Ja tässä pääosassa alun perin tämä tarina alkaa sillä, että tarina alkaa alkaa sillä että yksi näistä päähenkilöistä, tässä on siis viisi päähenkilöä. Aivot. Tai se päätekninen, joka hoitaa kaikki nämä tietokoneella tietokonejutut pääasiassa, toi Jeremy. Sitten toi Jeremy löytää kun hän etsii osia kun ekaskaudessa järjestää tuonne robottikisan koulussa, niin hän etsii osia robottiensa. Ja sitten sattumasti löytää tuon vanhan tuon tehtaan. Löytää ja sitten hän löytää sitten tehtaan kätköstä. Tuon supertieto koneen tuossa sarjan tuossa prequelista tuossa pilotissa nimeltä Xana herää. Löytää sen supertietokoneen. Sitten toinen
Alita Stones, tai kun hän virallinen nimensä Alita Seffer, mutta älä kutsu vaan niin Alita Stones, koska ja siis hänet löytää sen supertietokoneesta niin kuin niin se sisältä niin kuin Jeremy löytää häntä niin kuin että niin kuin niin se supertietokone niin kuin niin luoja niin kuin niin tän keittää toi Franz Hopper, joka siis loi esimerkiksi virtuaalisoi aikoinaan hänet Alita ja hänet itsensä sinne aikoinaan. Ja sitten ja Alita siis on niin kuin lähes yhtä fiksu kuin Jeremy, eikä sitten kun hän liittyy, kun hän palataan niin kuin kauden lopussa, niin kuin jaksossa koodi maa. Kakkoskauden alussa muuttaa. Sitten näistä ehkä vähiten fiksuin on toi mun siis todella hyvä tyyppi kumminkin. Eikä toi Ulrik Stern, joka siis on näissä yksinäisissä niin näissä liekotusutukessa niin kuin ketkä taistelee virtuaalista vihosta Xanaa vastaan, joka siis on niin Franz Hopperin luoma toi ohjelma, joka sitten lopulta tietokoneen siis otti pääsi isompaan hallintaan ja sitten hänen tavoitteena on saada Alita tippumaan tuonne työnnä digimäkään koska sen avulla Hopper tulisi esiin piilostaan ja pystyisivät eliminoimaan Hopperin joka siis hallitsee nämä kaikki muut on kasiluokkalaisia, mutta tässä on yksi joka on toinen näitä ryhmän päähahmoja, noista tyttöpäähahmoista, vanhempi kuin muut, mutta se on 14-vuotias poika, joka siis joka ei kyllä pärjää oikeastaan ainoa missä hän menestyy jotenkuten on toi liikunta missä hän menestyy, mutta muuten hän ei ole oikeastaan yhtään hyvä koulussa, hän ei oikeastaan ole niin Irina. Ja sitten seuraava päähaamomme on mun lempihaamo koko sarjasta. Eli toi Odd de la Robbia. Ja siis ylimielinen. Jopa voisi sanoa väliin jopa että aika jopa siis aika itsekäskin on aika itsekäs tyyppi.
paskoja läppiä heittää tyyppi, siis niinku, siis oikeesti siis niinku, tai okei, no joskus on aika hauskoa, mutta oikeesti ne on niinku, tai oikeesti ne on hauskoja yleensä, koska ne on niin vitu paskoja oikeesti. Ja, niin, Iina, niin. Mut siis todella tota, mut sitten niinku sydän paikalla on tyyppi, joka hädän tullen, tota niinku paikan tullen niinku siis, on, auttaa kaikkia niinku, siis niinku, on niinku varmasti auttamaan niinku tota niinku kavereita ja siis niinku, ja siis niinku, hän tota niinku siis, että niinku, että hän tota no niin kyllä tota noin niin on niinku tota noin niin auttavainen niinku tota noin niin toi niinku ihminen kumminkin, vaikka roolimielinen on, ja hän omistaa Kiwi-nimisen koiran, joka tota noin niin, ja siis niinku se on vaan sanomaan niinku, että koska tota tuolla Kadekin koulussa ei saisi olla lemmikkejä. Niin, ja siis niinku Arika jota esimerkiksi koulun henkilö vielä mun lempiaamoista niinku kanssa niinku siis tuo niinku koulun niinku tässä liikunopettaja Chima, joka siis oikeastaan pakko sanoa, että hän on mun lempiaamo heti tota odin jälkeen tästä sitä sarjasta. Äänen päästä kunnolla vähän myöhemmin. Niin tota niin niin niin, niin, niin vähän onnemmin tota noin Kivi ja niin kun tota noin niin tuon Chimin kanssa tuen niin kun sen niin kun, että koska se ei saa sua, niin kuin, se on niin kuin sääntö vastusta, niin kuin, että pitää niin kuin tota, noita lemmikkejä tuolla, niin kuin, tuolla Katekin koulussa. Mutta oletkin on sellainen, tota, no, niin, niin, tänä, niin kuin 14-vuotias poika, ja siis hän on niin kuin, tuo Ulrikin, tota, no, niin, toi, no, Ulrikin paras kaveri, niin kuin, no, he ovat parempia kavereita keskenään, ja tota, he asuvat tota, no, niin, tuolla, tota, no, ja he ovat siis niin kuin, melkein noita tota, noit, huonetta tota, noin tovereet niinku, että he jakavat niinku huoneen keskenään. Ja sitten tota noin niin viimeisenä aamuna tota noin niin on tota Jumi Ishiyama, joka tota noin niin on niinku tän niinku näistä niinku tää pam niinku on tota noin niin niinku tota noin 15-vuotias niinku tyttö, joka tota noin niin, joka siis on niinku tota noin käyksin onks nyt 9 luokaa niinku onks niinku tota noin niin, joka on myöskin tota noin hyvä, ja hän on tota hyvä niinku koulussa niinku myöskin niinku, että hän on myöskin tota noin niin, mutta tota noin niin hän pärjää hyvin koulussa, ja Jumi on aina näistä niinku tästä tyypistä, ketä ei asu tuolla niinku tuolla niinku tuolla niinku siellä koulun asuntoa sitä oppilaitoksen tota noin niin asuntoa, koska hän asuu siinä lähettyvillä, hän asuu niinku siinä, hän asuu tota noin siellä niinku siellä Kadekin koulun lähettyvillä, hän itse asuu. Niin sen takia ne asuu siellä asuntolassa niin kuin. Niin. Ja tota, noin niin tuo ja... Niin, ja tota niin, siis, ja sitten tota noin toi Jumi on tota... Jumilla ja Ulki ovat niinku pikkusen ihastuneet toisensa niinku, esimerkiksi toi niinku tota, niinku Ulki ja Jumi niinku, että heillä on pientä sellaista romanssitynkää, vähän niinku on tuolla Ailitalla ja Seremillakin on niin kuin. Niin. Niin. On pientäisestä tota noisin sellaista niin kuin romanssin tynkää. Ja sitten tota tämä viimeinen pääaamo. Tähän liittyy tämä sarja, tota no niin, liittyy tämä sarja niin kuin tämä William Dunbar, joka myöskin tota no niin siis mä unohdin kokonaan, että Williamkin on tota niinku siis tota 15-vuotias niinku tota niin poika niin kuin 15-vuotias, että hän on Juminkaa samalla tota niin luokalla. Hän on Juminkaa tota noin niin samalla luokalla, ja hän joutuu kolmannen kauden viimeisessä jaksossa, hän joutuu tota noin niin niinku sananvaltaan, hän joutuu ja tota noin niin niin, että hän joutuu sananvaltaan ja tota noin niin toi, no koska se keskittyy siihen hänen niinku hänen vapauttamistaan sanalta.
mitä nyt keksii keino, niin siitä kestää keksii keinoon. Niin kuin miten William mitä William saattaisi niin kuin vapautettua niin tuolta niin kuin sanan vallasta. Niitä nopeasti vaan muistakin henkilöissä, niin kuin esimerkiksi toi yksi tämän sarjan niin kuin ärsyttävimmistä hahmoista. Ei jopa ärsyttävimmistä hahmoista, mitä koko sarjasta löytyy, eikä toi Elisabeth Sissi Delmas. Ja siis on kaikkien sisäoppilaitoksen niin kuin rehtori niin kuin tytär, joka on ihastunut Urkiin, mutta Urki ei ole ihastunut äänen, siis ei sitten yhtään. Niin, Iina. Ja hän pääsee todella hyvin epäisesti pälkäästä. Koska kun hän on niinku rehtori tytär, se olisi väliin niinku oikeesti ärsyttävää. Mutta mä tykkään siitä, kun ne pilailee Sissin kustannuksella myöskin. Se on todella hauskaa. Joo, että kun ne pilailee kustannuksella, niin se on oikeesti hauskaa katsottavaa. Niin. Sitten on mun mainitsema toi Xana. Xana siis tietokone ohjelma, jonka joka siis myöhemmin muuttautui työmiin kehittyy myöskin. Onko toi tietokone viiku sitten Ja sitten totta kai Franz Hopper, joka sitten paljastuu tuossa kakkoskauden viimeisessä jaksossa, paljastuu, että hän on, että Aida on hänen isänsä. Ja siis, että hän on Aida isä siis niin paljastuu se sitten, ja niin, että hän sitten silloin virtuaalisoija hänet ja Aidan tonne liakoon. Ja sitten päästään mun toiseksi lempi hahmoon heti Odin jälkeen, elikkä Jim Morales. Jim on näiden koulun liikunnan opettaja, siis erityisesti hänen suomenkielisen äänäyttelijänsä, joka muuten Tommi Haapaniemi, siis hänen näyttelijä Jim Morales, siis ai että se on oikeasti. Siis siitä näkee, että hän on ollut hauskaa henkilöä äänäytellessään, siis oikeasti siis se on oikeasti siis se, miten kääntyi suomeksi se tekee vaan sitä hahmosta niin loistavana, siis oikeasti siis niinku englanniksi on tää esimerkiksi ranskaksi on ok. Mutta suomenkielellä se oikeasti siis se on niin helvetin loistava. Siis se on oikeasti aivan helvetin loistava suomenkielellä.
Ai saakeli, kun se on oikeasti hyvä. Niin, Iina. Jep. Ja siis hän on niinku tota noin, hän on eri, vanha erityisjoukko, onks joku, vanha erityisjoukko, tai niinku erityisjoukko jäsen niinku armeijassa ja niin, ja sit hän tuli niinku koululiikunnan opettaja, hän tuli ja siis niinku hänellä ei tota noin, niin siis hän tota noin, niin siis niinku erityisesti tota sit niinku sitä niinku, että niinku, että on niinku sanottu niinku, että hän saa alus niinku, hän yritti saa selviä koko ajan, että mihin tota noin, niin noin, niinku tota noin, niin toi ja todella niin noi niinku noi Jeremy ja muut niinku tota noin, niin sitten niinku porukas niinku tota noin, ei se kokoa niinku yrittää tota noin, niin tota minä niinku nä katoaa niin kuin. Sitten puhutaan muuten ylipäätään tässä niinku tota noin tästä niinku sarjosta esimerkiksi noista, kun tämä aika pitkä tämä on hannon käsittely, mutta mä en kausi tätä niinku tota niinku tätä videoa tuu leikkeelle, mä tässä tulee pitkä video, tässä tuu. Ja mä aina pysyn, ja mä pidän tämän pitkänä videona, mä niin kuin pidän tämän pitkänä videona, niin kuina. Niin, niin, että tätä sitä ottais tuo, vaan mä tuen, vaan mä uskon, että me mennään yli puoli tuntia, mennään niin kuin, niin saa tullakin yli puoli tuntia videoa. Mun puolesta. Niin, niin, että mennään vähän niin kuin esimerkiksi noin kausi, että tässä niin kuin on, tota noin, niin, tai tässä sarjassa on niin kuin, tota, niin, niin kuin neljä ensimmäistä kautta on niin kuin, animoituja kausia. Ja sitten tota noin viides kausi on niinku oikealla näyttelijöillä. Niinku tota tehty niinku kausi, niin tehty kausi niinku. Ja tota jotkut tota noin, jos joku kolme kun fanit saattaa vähän suuttua mua tässä ehkä jopa. Mutta mun mielestä toi ensimmäinen kausi on näistä kolmesta kaudesta, eli näistä kaikista kausista, se heikoin. Jopa mun mielestä on heikompi kuin tota noin, niin jopa heikompi kuin tota noin, niin toi viides, toi niinku toi Code Lyoko Evolution, niinku se viides sarja, niinku, tai niinku tai viides kausi, niinku, tai niinku se Code Lyoko Evolution sarja, niinku, niin mun mielestä tota noin, niin toi ykköskausi on sitäkin heikompi. Ja mun mielestä tota noin, niin ja siis se niinku, että sen kyllä huomaa, että mun mielestä animaatio niinku tota siis se 3D animaatio niinku laatu niinku paranee niinku, että ei oo vaan parhaimmillaan niinku kolmosessa neloskaudella, jotka niinku mä sanoisin, että mun lempikausi on neloskausi. Niin, että nelos- ja kolmoskausi on niinku on tota on niinku kaksi leppärikautta, että niinku, että mun mielestä niinku näet tota näin niin kaudet menee niinku huonoimmasta parhaimpaan tota noin niin. Mä sanoisin näin, että niinku, että noin, että eka kausi, sit tuo Evolution, kakkoskausi, noin niin toi, ja mä sanoisin nyt, että kolmoskausi, ja sit neloskausi on paras niinku, niin, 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 että noin niin toi. Mun mielestä niinku esimerkiksi Evolutionia, sitä ei liikaa haukutaan, mitä mä oon kuulutunut, niin sitä mun mielestä liikaa haukutaan, koska se ei mun mielestä esimerkiksi, se ei oo niin paska. Kun mitä mä oon monilta kuullut, niin se ei ole niin paska. Niin, ei, koska mun mielestä, kyllä se on parempi kuin tota noin niin toi. Mun mielestä toi nelos, niin kuin tota, siis, niin, siis ensimmäinen kausi niin kuin. Mutta yksi asia mua ärsyttää siinä, että tota noin niin, ja siis se, että kuinka siis helvetin huonosti toi gym on tehty. Siis se jutut aiheuttaa enemmänkin tota niinku myötähäpeää, että siis niinku näyttää muiksi yksi siis myötähäpeää niinku myötähäpeä kohtauksia mulle tulee tuossa niinku tuossa gymin niinku tota gymin näyttää niinku suoritukset tässä niin tota niinku tuosta niinku tuo gymiltä niinku gymistä mut tulee enää myötähäpeällisiä tunteita kuin tota noin se, että niinku näkösäni jutulle, siis se siis tota noin, siis se näyttelijä, siis se ei vaan vedä niinku tota noin niin sitä. Siis se ei vaan vedä sitä Jimin roolia kauhean hyvin. Siis se ei vedä sitä oikeesti, siis se ei vedä sitä hyvin. Se ei vedä sitä hyvin. Niin. Niin, ja siis se mua ärsyttää, että yhdessä paremmasta aamusta, niin kun animaatio-sarjojen tota noin, niin
niin toiseksi paremmasta aamosta. Tulee niinku tota noin siinä evoluutiossa yksi huonoimmista aamosta. Ja se on itse niin kaikista iso niinku miinus ja sarjaa kohtaa. Ja mun mielestä niin sekin on esimerkiksi siinä evoluutiossa on vähän ärsyttävä se niinku, että tota noin niin se tai siis niinku vähän tota noin, että miksi se pitää näin niinku, että ei kun, että niinku tota noin niin tuo ja kaikki muukin pysyis nyt sitten aktivoimaan noita torteja. Mä olisin, siis olisi mulla ollut ihan fine, jos esimerkiksi vaikka niinku, että aikalisessa William olisi pystynyt myöskin, että se olisi ollut William ja aikalisessa, että olisi pystynyt vaan aktivoimaan, niinku tota noin deaktivoimaan noita niinku torneja niinku aina. Ja se, miksi se tietokone animaatio, mitä siinä käytetään niinku, siinä on aika paljon käytetty, on käytetty skinskinä, on aika paljon käytetty. Ja se kyllä näkyy siinä aika paljon, siis näkyy kyllä tuolla aika helvetin paljon, se näkyy niinku, etteikö skin. Ja se on kuottu todella paljon, jos tuli, niinku jos se, niinku jos se, niinku tota, jos se tuli jos se, niinku skinskinä, niin sitä on paljon kuottu niinku. Se näkyy kyllä siinä, jos se olisi niinku. Mutta mä jäsen, niinku, mä pystyn olemaan Pfizer asiakkaassa. Pystyn olemaan Pfizer-asiakkaassa sen asian kanssa. Niin. Ja sitten se minkä se tietokoneanimaatio tuossa liekossa on, niin ei se tota mun mielestä, tota, niin, siis se on semmoista heikomman näköistä kuin tota, niin, siis, mitä kolmessa neosessa on, mutta siis niinku mutta tota, ei se mun mielestä loppujen lopuksi, ei se niin tota noin, siis tota noin, siis ei se mitään niinku niin paljon tota noin, niin tota noin, niinku kalpeen niinku sen, mitä, mistä kommentin animaatio, niinku mitä käytettiin tossa, niinku animaatio, tota noin, niin animaatio, niinku sarjassa niin kuin, niinku käytettiin, mutta silti se ei, että siis niinku, että siis se ei oo mun mielestä niin kuin vanhentunut kauhean niinku tota noin niin, kauhean niinku hyvin niinku tota noin niin se niinku tota se niinku tota noin niin se niinku se kolme animaatio esimerkiksi on se kakautika, siis se ei oo mun mielestä, ei oo kauhean hyvin niinku vanhentunut. Jos vielä niinku tota niinku esimerkiksi niinku tota vähän tästä sarjasta tota noin niin jotain puhua, niin esimerkiksi tota noin tota noin mun mielestä tota noin esimerkiksi tää tunnari World Without Danger, joka tota noin niin siis se on tosi ikoninen tunnari. Esimerkiksi kun tota noin niin yksi tota tyyppi nimeltä tota noin niin Saku Sammakko on tota no niin sanonut niinku tota noin, että tota no niin englanniksi se on aika paska. Siis mun mielestä tota no niin, mun mielestä se on esimerkiksi se on englanniksi ja suomeksi se on parempi kuin ranskaksi. Siis on se alkuperäinenkin ihan hyvä, mutta kyllä mä sen jäittämämmin kuuntelen englanniksi ja tota no niin englanniksi ja suomeksi mieluummin niinku. Niin. Ja siinä tota, ne siinä tota, noin niin siinä tunnariversiossa, niin siinä on valtava sen biisin kerrossa, että vaan niinku, että se on oikeesti pitempi, ja sitä niinku sitä on niinku fa, niinku niin sanotusti tota niinku toi fanisuomennus sit niinku on niinku tuolta Veikko Venemiehen tota noin tekemältä, ei Veikko Venemies, kun siis tota toi Veikko Ginkamelta,
niin Veikko Enemies on tota noin tekniikkatubettaja. Ja siis on tuolta Veikko Kinkamelta tekemä niinku tota noin niinku fani tota noin fani suomenkielinen koveri sit niinku niin, joka on oikeesti todella hyvin tehty niinku helvetin hyvä jälkeen hän on tehnyt sen coverin kanssa. Niin, ja sit tota niin, ja siis se biisi on tota noin todella ikoninen tota noin niin, ja niin, että siis se vaan tota noin niin, siis niinku se niinku se on niinku se on niinku tota se niinku on kutsu niinku tota noin niin, se sarja niinku tota noin niin, tota pari että niinku tota se on niinku sulle niinku kutsu niinku tota noin niin kun se sarja niinku tota niinku seikkailu niinku kutsu seikkailu niin, ja tota ja mielestäni tota noin tää on oikea siis niinku mitä mä otan vanhempana katson tää sarja niinku niin, tää on oikeesti tää on hyvä sarja niinku ja siis että se siis oikeesti ja siis tää tässä on oikeesti tosi hyvä suomi tuppi. Tää tuppaus on oikeesti panostettu. Että nää äänet ja näyttäjät niinku ja näyttäjät hahmoja niin ne äänet sopii näille hahmoille todella hyvin. Niinku todella sopivat äänet näille niinku näille tota näille hahmoille. Ja tota noin niin niin että tota niin todella sopivat niinku siis niinku äänet on hyvin aamuain ja siis niinku ne niinku elätyy hyvin ja tota noin ei oo yhtään sellaista pönkkää niinku tota noin niin koolisuositusta niin että siis niinku ja siis esimerkiksi on tää tuolla suomentajilla esimerkiksi on hauskaa mun mielestä niinku esimerkiksi suomentaa noita Odin läppiä niinku ja siis tätä ei olla käännetty niin kuin ranskan kielestä vaan tää ollaan käännetty tota noin niin englannin kielestä englanninkielestä versus niinku jenkkien tekemästä englanninkielestä duppauksesta tota noin niin enku dupista tää on käännetty suomeksi, tää on käännetty ja pystyy päättelemään hyvin, koska niinku esimerkiksi ne jaksojen nimet siinä alussa niin näytetään englanniksi, siinä pystyy hyvin päättelemään, että tää ollaan käytetty suomeksi. Se pitää mä mainita vielä tässä siis tästä koulutuslyökosta ollaan tehty myös kaksi niistä on tehty DSL:lle, yksi on tehty Wiille, yksi PS2:lle ja yksi tota noin tuolla PlayStation Portablelle eikä tuolla PSP:lle. Ja mä oon pikkusen pelannut tuota testannut tota noin niin sitä PSP-versiota. Jos mä eka ajattelin, kun mä panon sitä, jos mä ajattelin sitä jossain kohtaa, niin ajattelin, että tehdä siitä, kun on se pelivideo, että tehdä siitä. Niin tota, mitä mä muistin, se oli sun aika hyvä peli, niin kuin, että se PSP, tota noin, niin se versio, että niin kuin, että se on oikeesti tota noin, niin siis niinku ihan hyvät vaikuttaa niinku lisenssipeli. Mä en oo sitä kauheasti pelannut, mutta sen verran mitä mä oon pelannut, niin hyvältä vaikuttava lisenssipeli on kyllä. Mutta joo, tää video oli tota noin tässä näin, eli siis jos tykkäsitte videosta, niin tykätkää. Jos tota noin, niin et ole tykännyt kanavaa, niin tiedotaan kanava tosta alta ja mä näin joku kotiin, sitten ensi videon merkissä, että se on siihen asti. Morjens!